Mittaustekniikan työ ja aiheena on tutka. Tutka on aika mielenkiintoinen laite. Ja jos katsotaan mittaustekniikasta, me olemme siis täällä työssä laboratoriotyöohjeet ja laboratoriossa tehtäväksi laboratoriotyö 18 tutka, eli radar. Ja nyt kun tämä tehdään etänä, niin ei tietenkään päästä laboratorioon. Eli tuosta aukeaa se työohje. Työohje on tässä avoinna ja työohjeessa pikkasen tutkan tekniikasta ja toimintaperiaatteesta. Siis puhutaan järjestelystä, jossa meillä tyypillinen, miten ihmiset mieltää tutkan, on ehkä se, miten se näkyy tässä kuvassa. Eli tuosta meillä on radioyksikkö ykkönen, joka lähettää tietyllä kiinteällä taajuudella tuolta niin kuin signaalia. Lähetetään lyhyt jakso, periodi sitä signaalia, ja sitä kuvaa aina tämä mun tämmöinen, voisiko sanoa, että ellipsi tuossa ilmassa, eli toi paraboloidiantenni lähettää lähes suoraviivaisena säteilynä sen radiosäteen niin, että se menee hyvin kapeaan keilaan. Ja jossain kauempana sitten on kohteena esimerkiksi lentokone. Lentokone on rakenteena metallia. Voidaan ajatella, että tuommoinen korkeataajuinen tutkasignaali siitä heijastuu, kuten valo heijastuisi kiiltävästä metallipinnasta. Eli tyypillisesti siinä kaarevassa pinnassa on joitakin osia, joista se heijastuu se valo sinne katsojaan päin. Ja samalla tavalla tuo tutkasignaali, se siirroaa tuosta lentokoneen rakenteesta kaikkiin avaruuden suuntiin. Ja aivan minimaalisen pieni osuus siitä heijastuu takaisin tänne lähettäjän suuntaan. Ja täällä vastaanotetaan signaali antennilla, joka taas on erittäin suuntaava antenni. Se on se sama, millä se on lähetetty. Tyypillisesti se on se sama, millä se on lähetetty. Ja sitten se vastaanotettu signaali taas vastaanottimessa vahvistetaan. Ja sit siitä määritellään, me nähdään niin kuin aikaero. Tänne piirtyy tämmöiselle, perinteinen tutkanäyttö on semmoinen, että tuolla kiertää tavallaan osoitin ja osoittimen tuosta tai tämän kuvaruudun keskeltä laidalle päin on tavallaan aika-akseli. Ja me lähetetään pulssi ja sitten odotetaan, että minä hetkenä se tulee tuonne takaisin. Eli siis täällä me lähetetään pulssi ja jäädään odottaa, minä hetkenä se tulee takaisin. Jos se mittausetäisyys on lyhyt, niin se meidän osoitin on tavallaan ehtinyt tuohon kohtaan. Jos mittausetäisyys on pitkä, niin se osoitin on ehtinyt tänne kohtaan ja kohde on kaukana. Eli tämä osoitin siirtyy täällä ajan funktiona ja sitten kun sieltä tulee signaali takaisin, niin siihen tulee kirkas täppä. Ja tätä mittausta tehdään toistuvasti ja tätä osoitinta pyöritetään tavallaan keinotekoisesti tässä kuvaruudulla. Tämä antenni pyörii vastaavasti ja niin me saadaan karttapohjaan näkyviin se, että missä lähialueella on mitattavia kohteita. Se on niin kuin tutkan, voisiko sanoa, tämmöinen hyvin tunnettu toimintaperiaate. Näin toimii nämä esimerkiksi alueilmavalvontatutkat ja tällaiset. Mutta sitten tutkatekniikkaan liittyy paljon muutakin. Mä voin näyttää sen tuosta signaalista ehkä suoraan. Eli tuossa, jos mä olen tässä huoneessa paikallaan, niin tuossa signaalissa ei juuri näy mitään eroa. Jos mä käännän päätä, liikun millään tavalla, niin tuossa signaalissa erottaa sen liikkeen. Jos mä esimerkiksi mukavassa nojatuolissani kellun, niin tuossa signaalissa näkyy tyypillinen liike, josta voi tunnistaa, että ahaa, nyt se karppinen siellä keinuu. Ja samalla tavalla siitä signaalista voi tunnistaa, että jos täällä on joku jatkuva liike. Esimerkiksi niin, että jos mä laitan tutka-antennin kallelleen tuohon pöydälle ja hengitän pikkasen, niin kuin, voisiko sanoa, että provosoidusti, että liikutan palleaa, kun hengitän.
niin tutkasignaalista näkee, että täällä on joku elävä olento, joka hengittää. Eli tutkaa voi käyttää hyvin monenlaisiin eri tarkoituksiin. Sen takia katsotaan pikkasen tutkan toimintaperiaatetta. Ja katsotaan sitä aluksi tämmöisen, tämä mun työohjekin selittää näitä asioita hiukan. Tässä on tietty sovellus, mistä on kyse. Tässä on Doppler-tutkasta kysymys. Mutta työohjeessa on aluksi muutamia viitteitä yleisempiin lähteisiin, ja tässä on tämmöinen tutkan toimintaperiaate, modernien tutkien ja toimintaperiaatteita, esimerkkejä tutkalaitteistoista, tämmöinen radar-tutorial, ja sen tuosta avaa. Ja täältä tulee saksankielinen sivusto, jossa varsin perusteellisesti kerrotaan tutkan toimintaperiaatteesta. Sivun kielen voi vaihtaa. Tämä on ystävällisesti tehty tunnetuilla maailman kielillä. Suomen kieltä ei ole, eli tuosta voi valita sitten lähimmäksi itselleen tutun. Valitaan englanti. Ja katsotaan vähän tutkan toimintaperiaatteita. Ja noin yksinkertaisimmillaanhan tutkalaitteisto toimii tosiaan niin, että siinä on se antenni, mitä äsken katsottiin, tuommoinen paraboloidiantenni, millä saadaan hyvin tarkka, niin kuin kapea signaalin etenemissuunta. Ja me lähetetään energinen pulssi ja se osuu johonkin kohteeseen ja siitä saadaan heijastuma takaisin. Tässä on näitä sekuntikelloja tässä matkalla, eli tuosta lähtee hetkellä nolla, ja se otetaan tietyllä hetkellä, se osuu tuonne kohteeseen, ja kello käy, ja sitten jollain hetkellä me saadaan se signaali vastaan täällä. Tästä kuluneesta ajasta ja sen signaalin etenemisnopeudesta, joka on valon nopeus, koska se on sähkömagneettinen pulssi, niin sitten tästä etenemisnopeudesta, tästä kellon ajasta tai kuluneesta ajasta ja nopeudesta voidaan laskea, kuinka kaukana tuo kohde on. Ja etenemisnopeus on sen 300 000 kilometriä sekunnissa. 3 × 10⁻⁸ metriä sekunnissa. Ja no tässä vielä sama näkyy animaationa, eli tuolta kohteesta heijastuu signaali kaikkiin avaruuden suuntiin, ja sitten se pieni osa sitä signaalista osuu tänne lähettävään antenniin. Ja usein tutkan tarkoituksena on mitata niin kuin sekä etäisyyttä, joka saadaan tuosta kellonajasta, että sitten suuntaa, ja suunta saadaan siitä, että tiedetään, että mihin suuntaan tämä kapeakellainen antenni sillä hetkellä osoitti. Se antenni tietysti pikkasen ehtii kääntyä siinä aikana, kun se signaali käy tuolla kohteessa ja takaisin. Ja tämä niin kuin vaikuttaa siihen, voisiko sanoa tutkan suorituskykyyn, että kuinka nopeasti tutka-antennia voidaan pyörittää tai kuinka hitaasti sitä pitää pyörittää, että me saadaan tietyllä etäisyydellä olevat kohteet niin kuin näkyviin. Tuossa vielä animaationa. Eli täällä tämä kuvaa sitä, tämä on niin kuin tavallaan analoginen mittalaite. Me lähetettiin pulssi, käynnistettiin kello ja toi osoitin etenee ja kun signaali osuu tuonne vastaanottimeen, niin se piirtää siihen pulssin. Ja tästä, että mikä on tästä lähtöhetkestä aika tuohon, että me saadaan tuo pulssi näkyviin tuolla, niin siitä määritetään se, että mikä on sen kohteen etäisyys. Ja se on sitten range, eli se etäisyys tuossa on valon etenemisnopeus kertaa aika jaettuna kahdella. Jaettuna kahdella sen takia, että tuo signaali kulkee sinne kohteeseen ja takaisin, siis 2 kertaa sen matkan. Tän, jos mittausmatka on tuo, niin signaali kulkee 2-kertaisesti tuon mittausmatkan. Ja sitten kun määritellään sitä suuntaa, niin tutka voidaan, sen nollasuunta voidaan asettella niin, että se on joko pohjois-eteläsuunnassa tai sitten se on meidän laitteen
kulkusuunnassa. Et jossain esimerkiksi laivassa tutkakuva voidaan sitoa sen laivan kulkusuuntaan, tai sitten voidaan sitoa pohjois-eteläsuuntaan, ihan kummin halutaan. Ja kun antennia pyöritetään, niin lähetetään signaali, saadaan se takaisin, niin siltä hetkeltä, mistä saadaan voimakkain signaali, niin siltä hetkeltä talletetaan se antennin kulma, mihin asti se on ehtinyt pyörähtää, niin siksi kirjataan se kohteen suunta tähän meidän tutkaan nähden. Tutkan antennikeila, siis se, kuinka voimakas se pulssi on tähän juuri siihen suuntaan, mihin antenni osoittaa, ja sitten siihen hiukan siitä sivulle. Tämä ei koskaan ole niin kuin veitsen terävä, eikä se voikaan olla. Ei se saakaan tutkakäytössä olla veitsen terävä se signaali. Niin me saadaan tuosta tavallaan keskeltä signaalia voimakkain kaiku ja signaalin laidolta heikommat kaiut. Ja sitten sitä laskennallisesti se katsotaan näistä kaiuista, että mikä on se vahvimman kaiun suunta ja se on se kohteen suunta. Ja tutkija on sitten pikkasen erilaisia eri käyttötarkoituksiin, että jos tutka on tehty tämmöiseksi ympärimittaavaksi tutkaksi, jonka tehtävänä on tunnistaa kaikki mahdolliset kohteet sieltä ympäristöstä, niin se pyörii jatkuvasti vakionopeudella. Ja jos taas tutka on esimerkiksi sotilassovelluksessa sellainen, että sen tehtävänä on osoittaa maali, niin se tutkasignaali lukittuu tähän kohteeseen. Eli tätä tutka-antennia aletaan kääntää sen mukaan, että missä on se vahvin heijastuma tuolta kohteesta. Käytännössä tutkaa niin kun aina pikkasen liikutetaan vasemmalle, oikealle, ylös, alas ja katsotaan, että missä suunnassa siellä oli se kaikkein voimakkain signaali ja sitten se liikutuksen keskipiste siirretään siihen ja siirretään taas vasemmalle, oikealle, ylös, alas ja katsotaan, missä suunnassa oli voimakkain signaali, taas liikutuksen keskipiste siirretään sinne. No, sitten täällä on, että mikä on meidän mittausetäisyys. Nämä kuvat tässä on pikkasen hankalasti ymmärrettäviä, mutta kyse on siitä, että missä täällä oli hyvä. Täällä on hyvä esimerkki siitä, että jos mä mittaan, mä lähetän signaalin, mä lähetän niitä signaaleja tietyin aikavälein. Siis tutka lähettää aina pulssin ja pulsseja lähetetään tietyin aikavälein. Ja optimaalista on niin, että se mun mittausalueen kauimmainen kohde, niin sieltä on ehtinyt tämä pulssi tulla heijastuneena takaisin ennen kuin mä lähetän uuden pulssin. Jos se kohde on kauempana kuin tämä aika, mikä määräytyy tästä mun lähettämien pulssien aikavälistä, se kohde on niin kaukana, että se pulssi ei ehdi heijastuneena tulla takaisin ennen kuin mä lähetän uuden pulssin. Niin tässä käy niin, että oletetaan, että se kohde mun pulssini on pulssien aikaväli on pulssin toistoväli on 1000 hertsiä, eli millisekunnin välein. Ja sitten signaali kulkee mun kohteeseen ja takaisin. Etäisyys on 15 kilometriä. Se kulkee sinne 100 mikrosekunnissa. Siis 100 mikrosekunnissa se pulssi on ehtinyt kohteeseen heijastua sieltä ja takaisin. Ja nyt mä mittaan, että aina kun mä lähetän pulssin, niin 100 mikrosekunnin kuluttua tulee pulssi takaisin tai heijastuma takaisin. Nyt mä en voi tietää, että onko mun kohde 15 kilometrin päässä
kohde on sellainen, että se antaa heikon pulssin. Se on pieni kohde. Vai onko mulla suuri kohde 165 kilometrin päässä? Semmoinen, joka antaa vahvan kaiun sieltä. Jos se kohde on 15 kilometrin päässä, niin tämä on tavallaan se todellinen tutkasignaalin heijastus. Eli mä lähetän pulssin, se käy 100 mikrosekunnissa siinä 15 kilometrin päässä ja takaisin. Mutta mähän olen lähettänyt millisekuntia aikaisemmin myös pulssin. Ja 1 millisekunti plus 100 mikrosekuntia, niin siinä se pulssi on ehtinyt käydä 165 kilometrin päässä. Ja nyt mä en pysty siitä signaalista erottamaan, että kumpi se on. Onko mun kohde 15 kilometrin päässä vai 165 kilometrin päässä. Ja näin meille määräytyy semmoinen, voisiko sanoa, että me ei voida lähettää niitä pulsseja, jos me pelataan tällaisten yksinkertaisten pulssien kanssa, niin me ei pystytä lähettämään niitä pulsseja kovinkaan tiheästi. Tämä rajoittaa sen tutkan suorituskykyä taas. Eli me lähetetään pulsseja esimerkiksi millisekunnin välein, niin meidän mittausetäisyys silloin on niin kuin maksimissaan 150 kilometriä. Sen jälkeen me ruvetaan saamaan tämmöisiä, voisiko sanoa, että kohteita, joista me ei tiedetä, että onko se lähialueella vai sen 150 kilometrin takana. No sitten meillä on myös minimimittausetäisyys, että jos äsken määräytet joku etäisyys, minkä taakse me ei voida mitata, niin meillä on myös minimimittausetäisyys. Tämä tulee ihan siitä, että me lähetetään samalla antennilla, lähetetään se signaali ja sitten signaali otetaan vastaan. Ja meidän pulssilla on tietty pituus, että jos meidän pulssin pituus on 100, jos tuossa äsken oli niin, että millisekunnissa se on kulkenut 150 kilometriä tai 100 mikrosekunnissa mitattu 15 kilometrin päähän, niin nyt jos me käytetään pulssin pituutta, joka on 10 mikrosekuntia, eli meidän se pulssin kesto, mikä me lähetetään, on 10 mikrosekuntia, niin me ei voida mitata lähempää kuin 1,5 kilometrin päästä, koska me ei voida avata vastaanotinta ennen kuin me on lopetettu lähetys. Me lähetetään se koko pulssi ja sitten vasta avataan vastaanotin, kun se on saatu lähetettyä. Ja silloin tähän jää katva-alue tähän lähikenttään. Ja sitten se voi olla se katva-alue vaikka 1,5 kilometriä. Niin jos käytetään tutkaa esimerkiksi ilmavalvontaan, niin meitä kiinnostaa myös korkeustieto, että millä korkeudella ne kohteet on. Esimerkiksi lennon johto haluaa tietää, että millä korkeudella lentävät lentokoneet on. Niin sitten me lisätään siihen meidän mittaustietoon myös se, että millä korkeudella se heijastuma tulee. Sen takia meidän antennissa pitää olla hyvin kapea keila korkeussuunnassa. Ja meidän pitää pystyä kääntämään tätä antennia eri korkeuskulmiin ja mittaamaan eri korkeuksia erikseen. Eli periaatteessa, jos meillä on ihan mekaanisesti pyörivä antenni, se pyörähtää kierroksen niin, että se mittaa tuolta ylhäältä. Sitten se pyörähtää seuraavan kierroksen niin, että se mittaa vähän alempaa. Ja seuraavan kierroksen taas niin, että se mittaa hiukan alempaa. Ja seuraavan kierroksen niin, että se mittaa aina hiukan alempaa. Mutta nykyaikaiset tutkat eivät välttämättä käytä tämmöistä mekaanista pyörivää antennia, vaan käytetään semmoista antennimatriisia, jossa keinotekoisesti tehdään se antennin suuntakulma. Ja silloin tavallaan elektroniikka vain pyörittää sitä antennin suuntakeilaa, ja siinä antennissa ei liiku mikään mekaaninen osa. Mutta palataan siihen tekniikkaan tuossa hetken päästä. No sitten tietysti se voidaan korkeus laskee, kun tiedetään se mittausetäisyys ja tiedetään tuo kulma, niin sitten trigonometrialla lasketaan se kohteen korkeus. No joo, sitten tässä on
pikkasen siitä, että kuinka herkkä sen tutkavastaanottimen pitää olla. Jos me lähetetään avaruuteen, avaruuskulmaan radiosäteilyä, niin se leviää tähän vapaaseen kenttään. Jos me ajatellaan, että se ei siroa mistään esimerkiksi sadepisaroista tai pölystä tai mistään, vaan se etenee täällä täysin vapaasti, niin silti se signaali heikkenee suhteessa säteen toiseen potenssiin. Eli jos tuossa on niin kuin tavallaan yksinkertainen matka ja tuossa on matka kaksinkertainen, niin tämä pinta-ala on muuttunut nelinkertaiseksi. Eli kun matka menee kaksinkertaiseksi, niin pinta-ala menee nelinkertaiseksi. Ihan koska tämä alue, minkä tuo kulma tuolla avaruudessa peittää, niin se laajenee sekä leveyssuunnassa että korkeussuunnassa, jolloin tämä pinta-ala on nelinkertainen, kun etäisyys on kaksinkertainen. Ja näin tutkasignaali heikkenee siis voimakkaasti, kun mennään kauemmas ja kauemmas. Ja sitten se vielä kohteesta heijastuu takaisin, ja se heijastumakin hajoaa samalla tavalla sinne avaruuteen, ja heijastussignaali heikkenee myös etäisyyden toiseen potenssiin. No ei mennä tuohon tarkemmin. Sitten täällä on niin kuin tutkan pitää pystyä havaitsemaan erilaisia kohteita. Ja sit siitä on niin kuin erilaisia tekniikoita. Et me ei välttämättä lähetetäkään sitä tutkasignaalia yhdellä ainoalla taajuudella. Voidaan esimerkiksi niin kuin lähettää kahta eri taajuutta samanaikaisesti. Tässä on takana se, että aina tietty aallon pituus heijastuu parhaiten tietyn kokoisista johtavista kappaleista. Ja tietyn kokoiset johtavat kappaleet tavallaan tuottaa heikomman heijastuksen. Jos me lähetettäisiin vain yhtä taajuutta, niin me tavallaan kadotettaisiin sieltä periaatteessa tietyn kokoisia kohteita. Tai siinä kohteessa on tietysti aina useita kohteita, niin kuin tavallaan jos siellä on joku vaikka lentokone tai laiva tai joku, niin siinä on useita, voisiko sanoa, että rajapintoja, mitkä sitten heijastaa niitä tutkasignaaleja. Ja jos me käytetään yhtä taajuutta, niin sitten se tietyt niistä rajapinnoista sitten vaimenee, se signaali on heikompi kuin se olisi hiukan eri taajuudella. Ja käyttämällä kahta taajuutta, niin me saadaan näitä tavallaan vaimenevia kohtia sieltä eliminoitua pois. Tutkan suorituskyky paranee huomattavasti jo kahden taajuuden käytöllä. Ja sitten on nykyaikaisia tutkia, jotka tavallaan lähettää semmoisen taajuuspyyhkäisyn, missä se taajuus vaihtelee jatkuvasti. No sen verran vielä, että jos me pyritään erottamaan kaksi erillistä kohdetta, niin tämä on aika-akseli tässä. Jos me täältä tavallaan lähetetään tutkasignaali ja se heijastuu noista kahdesta kohteesta takaisin tänne, niin sen on kulunut tietty aika. Ja jos nämä kulkee lähekkäin nämä kohteet, niin tämä heijastuneessa signaalissa ne kohteet muodostaa ainoastaan yhden niin kuin voimakkaan signaalin tänne, mistä me ei ehkä havaita, että siellä on kaksi kohdetta. Nämä ensimmäiset tässä näkyy kahtena erillisenä kohteena. Nämä toiset menee etäisyytenä niin lähekkäin, että ne heijastuvat signaalit peittää toisensa, ja tutkaoperaattori vaan näkisi, että siellä on vain yksi kohde. Ja siihen, että miten me tässä etäisyydessä, mikä on se resoluutio, erotuskyky, että me havaitaan, että siellä on kaksi kohdetta, niin riippuu siitä, että kuinka pitkäajallisesti se on se meidän lähettämä tutkasignaali. Näkyy tässä alapuolella. Mä lähetän tuossa tavallaan ajallisesti pidemmän aikaa tuota säteilyä. Niin mä saan sieltä kahdesta lentokoneesta niin kuin yhden heijastuksen takaisin. Mutta jos mä lähetän lyhyemmän säteen, tai siis lyhyemmän ajan sitä säteilyä, pulssiani, tai nämä kohteet on kauempana toisistaan, niin mä saan sieltä kaksi erillistä heijastumaa takaisin. Se oli siis etäisyysresoluutio,
ja sitten tämä etäisyyserotuskyky, tässä on kulmaerotuskyky. Eli sitten kun sitä antennikeilaa siellä pyöritetään, niin siitä keilasta määritetään se keilan leveys. Ja kohteet, jotka on tämän keilan sisällä, näyttäytyy yhtenä kohteena. Ei tutka osaa erottaa, että tuossa tulee kaksi erillistä kohdetta. Sieltä tulee näennäisesti yksi heijastuma takaisin. Tästä määräytyy semmoinen resoluutiotilavuus, jossa on etäisyyden erotuskyky, vaakakulman erotuskyky ja pystykulman erotuskyky. Ja me tiedetään vain, että se kohde on tämän tilavuuden sisällä, kun me saadaan sieltä yksi heijastuma takaisin. No joo, tuossa ehkä oli ne tärkeimmät. Että sitten jos katsotaan niitä tutkan käyttöalueita, niin ehkä niin kun se yleisin on, että me pyritään mittaamaan jotain aluetta. Tämä kuvaa sitä tutkan peitosta eri ilmansuuntiin. Se toisiin suuntiin se paimenee se signaali enemmän kuin toisiin. Tämä vihreä kuvaa sitä, mistä tulee voimakkaimmat tavallaan kaiut takaisin, tuo keltainen heikompia kaikuja ja punainen vielä heikompia kaikuja. Ja tässä on, niin kuin pyritään tällä tutkalla kartoittamaan, että missä täällä niitä kohteita liikkuu täällä valvottavalla alueella. Mutta voitaisiin tästä hypätä hiukan tuohon, niin kuin, että miltä ne tutkalaitteet voi näyttää periaatteessa. Eli usein tutkalaitteisto on tämmöinen paraboloidiantenni. Tämä on niin sanottu Cassegrain paraboloidi, jossa lähetinantenni on tässä keskellä, tuon lautasen pohjalla tai pinnalla. Käytännössä tuossa metallilautasessa johtamassa paraboloidimuotoisessa lautasessa on reikä, ja siinä on se lähettävä antenni. Täällä on heijastava peilipinta, jälleen niin kuin johtava metallipinta, joka heijastaa sen säteilyn takaisin tuohon tänne paraboloidiin. Eli kun me täältä lähetetään signaali, se heijastuu tästä pienestä peilistä tuohon suurempaan peiliin, ja sieltä suuremmasta peilistä säteet lähtee yhdensuuntaisena sitten avaruuteen. Ja näin me saadaan hyvin tarkka, kapea tutkakeila. Tämä on se perinteinen mekaanisen tutkan toimintaperiaate. Antennia sitten voidaan kääntää vaakasuunnassa ja pystysuunnassa. No, se miten sit nykyaikaiset tutkat usein toimii on tämmöinen phased array-antenna. Näkyy tässä kuvassa animaatiossa tästä parhaiten. Jos mä lähetän samanaikaisesti tuolta, niin signaali etenee noista antenneista poispäin. Jos mä lähetän joka antennin pienellä aikaerolla, niin signaali etenee tänne sivulle. Nyt tulee se aikaeron kanssa. Se aikaero on kerrottu tässä sen signaalin vaiheerona, koska sieltä lähtee tavallaan siniaaltoliikaisen vaiheero määrää sen, että mihin kulmaan toi tuolta lähtee. Eli periaate on se, että meillä on tässä erillisiä pieniä lähetinantenneja, tässä 6 kappaletta. Jos mä lähetän ensin tästä antennista, myöhemmin aina seuraavista, niin se signaali lähtee tänne sivulle. Ja samoin vastaanotossa, jos mä summaan vastaanotettuja signaaleja niin, että mä lisään niihin aina viivettä, niin mä saan muutettua sitä kulmaa, missä toi antenni vahvistaa niitä vastaanotettuja signaaleja. Ja näistä sitten kokoamalla semmoisen matriisin, jossa on antenneja sekä vaakasuunnassa että pystysuunnassa, niin mä saan rakennettua antennin, jota mä voin elektroniikalla ohjaamalla siirtää sitä antennin keilaa sekä vaakasuunnassa että pystysuunnassa. Ne antennielementit siis pysyy mekaanisesti paikallaan siinä koko ajan, mutta sitä signaaliviiveitä muuttamalla elektroniikassa mä sitten saan suunnattua sitä antennin keilaa. Mutta tämä tästä johdannosta.
Katsotaan, mitä me tänään tehdään tutkalla.